Tässä on porrospiirustus. Mähän on ihan selvä. Mä joutuin vieläkin muuttamaan. Tää eihän mulla riitä puut tuolla. Mutta joo, tehdään yhdellä portailla aika korkea askel, mutta minä niinpä tietenkin. Mä rupian laittamaan nuo portaat kassaan ruuveilla ja liimalla, mutta nää on saatana kuivun. Eikä tällä tehdä mitään. Saattaa nää vähän olla vielä jotain. Aika, katsotaan. Ei se auta. Se on käytettävä sitä mitä on. Perille. Se on ruuveja, mutta katsoo. En mä kovin pitkiä. Niin pitää supottaa helvetin kyllä. Ei autakko tämmöisillä laittaa. Periksi. Tätä alakureijät ja mikä tämäkään yllä. Katsotaanpa miten. Eihän tämä mahu. Voi perra. Ei. Tässä se alkaa ottaa isompi porta. Tämänpä katsoo, kun mullakin teempiä ruuveja. Tätä jotain ruuveja. Nämä osa. Hyviäkö saastua? Näitä käy kyllä kovin muuta. Pistetäänpä vähän liimaa. Kyllä on hyvää liimaa. Kyllä se vielä ajaa asiassa. Eihän tämä paska jaksa edes mennä läpi. Voi vittu, mitä vaikea. Vitula pää. Ei helvettiä tule mitään. Kyllä se siinä pysyy. Tämä nyt on tämmönen noin suurin piirtein tehty. Siihen liikaa. Uipuli. No niin, enää lopulta. Kyllä nyt tulee satanan semmonen video taas, että kaikki menee päin persettä. Mitenhän mä tuossa onnistun? Sehän meni väärinpäin. Joo, uudelleen. Ja saapa nähdä, miten me saadaan tuolla. Siinä. Siinä olisi yksi porras. Pikkusen on vääntyä. Kyllä se tuolla pihalla menee. Tuohon levyyn vielä päälle. Taas joutuu kaivaan tuolta takkaa tuon levy. Jospa se tuo kestää. Kyllä se sen verran. Aika paha ääni. Joo, kohta leipas. Edes. Sinne meni se. Käski. Pituutti.
No. Miten tuo voi olla mahdollista? Joo, jos vielä maalaisi tämä jakkara, mutta tämä näyttää ainakin erittyneeltä, mutta on tämä hyvä. On se hyvä. Ei muuttako tätä pintaa helvetisti. No aika tumma. Ei juttu pakko sitä osaa tulee. Millä vittu, mistä mä otan? Nyt on mustana käy.